Terve, mikä vastaanotto. Tänään tehdään malli pienemmästä koiranpannasta. Tästä lähdetään tekemään toi pehmusta. Me julkaistiin video, missä me tehtiin kuormaliineen ja hukkapaloista koiranpanta, ja te todellakin innostuitte siitä. Me saatiin myös iso kasa parannusehdotuksia, jota me koitetaan hyödyntää lopullista mallia varten. Moni teistä toivoo myös pienempiä koiranpantoja, ja tänään me tehdäänkin sellainen malli, missä me ollaan hyödynnetty pehmusteessa yrityksen vanhoja banderolleja. Tolla vedetään. Toi vanha banderollikangas on pehmeätä ja antaa kivan piristyksen tuotteisiin. Ja niin kuin näkyy, niin ne kankat on kaikki tosi uniikkeja, ja tänään hyödynnetäänkin tollaista vaaleanpunaista banderollia, joka me saatiin Prigiltä testiin. Tää on kyllä kiva väri. Moni kommentoi tosta järeämmästä kaulapannasta, että muoviklipsut ei kestä isompien koirien käytössä. Tuu se neuvoa vähän. Kertokaa kommenteissa, jos tämä sama pätee myös pienissä pannoissa, eli pitäisikö näihinkin vaihtaa metalliset klipsit. Viime videoon tuli yli 500 kommenttia, joista suurin osa oli rakentavaa palautetta. Autatko? Hienosti autat. Ja palautet otetaan ilomielin vastaan myös tämän tuotteen kohdalla. Koska pehmusteena on käytetty vanhoja banderolleja, niin me saadaan luonnollisesti näitä myyntiin aina vaan rajallinen erä. Eli se määrä, kun tosta banderollista saa tuotteita tehtyä. Sitten malli. Otetaanko me toi toinen pois? Ja sitten testataan, miten tämä toimii meidän tehdaskoira Hectorille. Upea. Tuu näyttää. Wow. Panta istuu hyvin ja näyttää mun mielestä kivalta. Nyt on kuitenkin taas hyvä mahdollisuus antaa kehitysehdotuksia. Eli kerro meille, mitä mieltä sä oot. Kummasta tykkäät? Oranssi. Joo, se on munkin lemppari.